käynnissä. Silloin kun mä sain tämän syöpädiagnoosin, me ostettiin skumppaa, kokoonnuttiin pöydän ääreen, Luukas, poika ja me ja kahdestaan ja kolmestaan siis istumaan ja avattiin skumppapullo ja kerrottiin tämä asia ja käytiin se läpi. Ja samoin kun tuli hyviä uutisia, niin silloin myöskin tämä tehdään. Eli joka kerta aina silloin, kun on jotakin tärkeää, niin seuraa skumppa ja ruoka, niin sillä mennään. Päästään taas seuraavaan päivään. Ai niin, piti katsoa silmiä. Syöpä on ensinnäkin sellainen, niin kuin mikä tahansa tällainen vakava sairaus on sellainen, jossa sä oot täysin vietävissä, jossa sulla ei ole minkäänlaista päätäntävaltaa. Sä oot niin kuin jossain junassa, jossa sä meet asemalta toiselle ja sit sä vaan niin kuin toivot, että siellä jonkunlaisia niin kuin asemapalveluita on aina välissä. Se on jotenkin ihan hirveän hassu ajatus, että tää olisi jonkun sortin taistelu. Me ei tälle oikeastaan käytännössä voida mitään. Ja se, että millä tavalla me eletään sen kanssa, niin se on ehkä sitten se, mikä näyttäytyy joillekin jonain tsemppinä tai jonain, että joku on niin kuin vahva ja se pystyy elämään sen kanssa. Mutta ei se että niin kuin tavallaan sä voisit millään tavalla itse sitä jotenkin niin kuin säädellä, niin päättää olla jotenkin hirvittävän vahva tai jotain muuta, niin ei. Sä oot hyvin vietävissä. Sä oot junanvaunussa. Mä en löydä mun tärkeää levyä. Elvistäkin täällä. Kaikkea. No tietenkin se oli ihan perusterveelle ihmiselle ihan järkyttävä järkytys aluksi. Et jotenkin mä oon ollut aina, mä oon tituleerattu sunnuntailapseksi ja meillä oli jopa sellainen yhdistys tuolla meidän edellisessä koulussa, mun edellisessä työpaikassa, semmoinen kuin Sunnuntailapset ry. Ja me perustettiin se muutaman muun työkaverin kanssa ja todettiin, että kun me ollaan jotenkin niin onnellisten tähtien alla eletty ja kaikki on niin kuin hienosti ja mitään ei ole hätää, niin sitten se ensimmäinen niin kuin tietoisuus siitä, että hei herran tähän, että mä en ole kuolematon ja että mullekin voi tulla tällainen näin ilman mitään muuta sairauksia. Mä en ollut sairaalassa kuin lapseni saamassa yhden kerran yhden yön ja sitten yhtäkkiä tulee tällainen, joka on niin kuin periaatteessa kuolemaan johtava sairaus, joka niin kuin annetaan, toki kaikki mikä tahansa voi johtaa kuolemaan ja se nyt on sit myöhemmin tajunnutkin, että se on ihan sama mikä olisi ollut, mutta totta kai se oli järkytys mutta loppujen lopuksi aika lyhyt sellainen, mutta järkytys totta kai. Kohta on vaatteet pois. Otetaan. Nyt sä voit mennä katsomaan sun autoja. Muistatko sä, missä ne on? Ensimmäisenä aamulla herätessä niin mä mietin sitä, että mä oon elossa ja tästä tulee hyvä päivä. Tällä päivällä on mulle tosi paljon annettavaa ja semmoisella positiivisella odotuksella siihen päivään suhtautunut. Onko ihanaa? Monta autoa. Minut tekee onnelliseksi tällä hetkellä mun lapsenlapsi Kaspian, mun perhe, kaikki kauniit esineet ympärillä, luonto, kaikki se, mitä täällä, niin kuin, että kun mä saan täällä tallata vielä täällä, tällä telluksella, niin täällä on niin paljon kaikkea kaunista ja ihanaa. Elämälle ja itsenäisyydelle.